Heissaan. Nyt lähdettiin Baltian turneelle tänä aamuna. Nyt on maanantai-aamu ja kello on tässä 10 päälle. Ja vielä viimeisteltiin lähtöä, pantiin veet tankkiin ja pyörät kyytiin ja näin poispäin. Lämmit on 11 astetta, tehohan tässä joutaakin lähtiä heinäkuun 3. päivä kun nyt on ja 11 astetta lämmintä, että Suomen kesää. Mutta onhan tässä ollutkin tämmönen hellejakso ennen tätä, että välillä luontokin hyvä saa vettä. Ajellaan tänään tuonne Tampereen seudulle ja ollaan siinä yhdellä sukulaisella varmaan yötä. Ja sitten huomenna ajellaan siitä satamaan, kun meillä lähtee laiva. Ensimmäinen yö meinattiin olla Tallinnassa leirintäalueella ja sitten seuraavaksi yöksi mä oon varannut Pärnusta. Sitten sen jälkeen pari yötä Jurmalasta ja sitten se reitti vähän selviytyy sitten, että mikä sitten on seuraava paikka. Sitä ei ole varattu eikä oikein tarkkaan katsottu. Mutta kohti sitä Zagarea mennään Liettuaan päin. Kirsikkafestivaalit odottaa. Katsotaan mitä tuleman pitää. Zagaren nuket on tässä roikkumassa valmiina, että pääsevät käymään kotikylässä. niin. Mika. Täällä on Yllä. Mulla on vähän liikaa tukkaa tuossa. Joo, pitää ajaa kalliuksi tuo nukke. Hyvä. Mitä tykkäät kelistä? Vähän vilpoinen, mutta ajella on hyvä tommosella kelillä. No tästä mennään sitten kohti etelää. Ei muuta kuin pysykää matkassa. Katsotaan mitä tuleman pitää. Tänään ei varmaan kovin pitkää videoa tuu, mutta katsotaan nyt mitä saadaan kasaan. Minkälaista touhua me siellä käydään kattelemassa. On tää kuitenkin hienoa hommaa vaikka sotaakin. No ensimmäinen etappi tultiin tähän mobiili- ja automuseoon. Katsotaanpa mitä täältä löytyy. On ne ollut kyllä pienikokoisia nämä autot, kun ajattelin, että täälläkin on 4 henkiä varmaan matkustanut ja vielä tavarat päälle. Niin. Tässä on raskasta kalustoa sitten. Siinä on komia entisyritys Scania ja sitten on Vanaja tällä puolella. On komeen näköisiä. Tuolla kauempana on sitten lisääkin kalustoa. Tässä on vanha postin kalustoa. Olisiko puhelintoloppia viety teleaikana tai mitä tällä sitten onkin. Vaikea sanoa, että missä käytössä on ollut vuodelta 1973 on kuitenkin tämä postiauto. Jyrysisy. Ja täällä on sitten Volvo F7. Tämmöstä on ajanut joskus nuorena miehenä töissäkin. Vaihteleva hioppiauto. Näyttää nykypäivänä pieneltä. Siinä on komia 88 Volvo. Hienosti laitettu. Siinä on 3 komia pulveriauto. 77 vuosimaan. Kyllä voi mobiilian automuseoa suositella. On täällä paljon hienoa kalustoa. Ja sitten tuolla ylhäällä on toisessa näyttelyhallissa vanhoja autoja. Oli tarinaa ja monenlaista. Kannattaa tulla tutustua, jos Kangasalalla päin liikkuu. Tuossa on sisua ja
80 vuosimallia ja sitten on tuommoinen Mersun pulttipussin niiskuttaja. Monen näköistä kalustoa. Minustakin tulee uusi auto. Minusta saadaan 612 kattilaa. Yhdestä romutusta saadaan kierrättämällä raaka-aine 612 kattilan valmistukseen. Se on aika paljon. Tässä on hyvä info, että Suomen autokanta on eräs EU-vanhimpia. Siinä on vähän noita tilastotietoja. Keskimääräinen romutusikä Suomessa 20,7 vuosina ja EU:ssa 15 vuotta. Siinä on Uudenkaupungin autotehtaan historiaa sitten, missä tuokin Talbotti on aikanaan tehty. Täällä on sitten ralliautoja, Mini Cooperia ja Simcaa. Vähän Suomen rallin historiaa. Siellä on entisiä mestareita. Siinä on Simca tonnia. Täällä on tosiaan lisää näitä. On Citroenia ja Ladaakin. Näin poispäin. Opel Ascon. Noita oli meikäläisen nuoruudessakin ihan käytettiin käyttöautona noita Ascon. Sitten on Audi ja Rellu. Siinä on Rovanperän Toyota Yaris. Vähän kehittynyt nämäkin rallivehkeet. Nyt on löytö tosi komia Saappi 96 täällä ralliversio. Jyväskylän Suurajoissa on ollut kilpailuautona aikanaan. Tosi komeen näköinen. Simo Lampisen Saappi. Komeassa kunnossa on säilytetty. Ehdottomasti. Saab Works. Siinä on oikein vanha Saabin luko, missä on lentokoneen kuva keulalla. Tuossa. Ja tässä on tämä, en muista oliko jossakin Teknavissa, kun Alenin Markku ajoi tätä testimielessä tätä Toivosen vanhaa autoa, mutta jossakin YouTubessa semmonenkin video oli. Tämä on ollut myös Jyväskylän Suurajossa. Hyvin on Volvo säilynyt. Komeassa kunnossa. Markku Aleni testasi tätä Teknavissa jossakin muistaakseni testissä. Tätä hänen omaa vanhaa Suurajo-autoa, millä on ajanut vuonna 72 tällä Volvolla. Ja oli ihan hauskaa katsottavaa. Muistaakseni YouTuben syövereissä semmonenkin video on. Nostalgia fiilistä. Komealla paikalla tämä on kumikähki. Ja tuossa oli joku matkaparkkikin tuossa. Joo, ja tässä olikin tämän paikan sisäänkäynti. Oli mobiili- ja automuseo tosiaan. Ja me käydään vielä tuossa ylhäällä, missä on nuo kevyemmän kaluston näyttelyt. Siellä on eri hallit tuolla. Siirtotyömään rahtarit, liikennepuisto ja niin edelleen. Lasien takana hallissa, mutta hyvin on tehty. Tästä näkee kyllä. Siinä on MG ja autojen tiedot on tässä 850 Fiat Spider. Semmoisen on nähnyt meillä Kokkolassakin kyllä.
komeassa kunnossa. Siinä on Urpo Lahtisen vanha Mersu-pojan poikansa omistuksessa ja Waxenbergerin Mersu. Siinä on tietoa. Pieni valmistusmäärä, 6,3 litran mallista. Siinä on vuosimallia, mikä tämä oli, 39 on esitelty. Tämä on Mannerheimin vanha auto, entisöity vuotta 86. Pakarti. Hieno tuo keulakoristettu se. On siinä. Monenlaista tarinaa on ollut varmaan auton sisällä puhuttu. No niin, nyt ollaan tässä Vehoniemen harjulla. Tultiin tuosta mobiiliasta tänne ja vähän katselen maisemia. Tuossa on näkötorni tuossa takana, missä kohta käydään, mutta onhan tää muutenkin ihan näyttävän näköistä maisemaa täältä harjun päältä. Tämä vesistö oli Roine ja toisella puolella niemeä on taikka tätä harjua on Längelmävesi. Komea näkötorni. Komea on näkötorni, mutta mennäänpä sisälle käymään. Onko ovi auki Vehoniemen näkötornissa? Onhan se auki, kun täällä ei ole lukkoakaan ovessa. Täällä on puurappuset ilmeisesti. No niin, raput kiivetty ja nähdään täältä näkötormilta maisemakuvaa, niin katsotaanpa ensin tuonne Roineen suuntaan. Ja Längelmävesi on sitten täällä toisella puolella. Vehoniemen automuseo 40 vuotta. Ahaa, tämä on autoliikkeiden ja muiden sponsoreiden. Monennäköistä autoa siinä. Vanha ja kuorki. 300 Mersu. Sitikkaa ja Porsche ja BMW 501. Täällä Vehoniemen automuseossa on myös mopoja. Monennäköistä kulkinetta. Siinä on harvinaisuus Neuvostoliiton valtion lahja. No niin, se vain vierehti päivä ja yö tässä Kangasalalla. Oltiin tässä tuttujen pihalla Ruutanassa ja kiitos erinomaisesta yöpaikasta vaan ja nähtävyyksien esittelyllä. Kierrettiin vähän koko Kangasalaa autolla katselemassa minkälaista täällä on ja
Sitten käytiin mobiilia automuseossa ja sitten käytiin Vehoniemen automuseossa ja Vehoniemen näkötornissa. Ja nyt me ajetaan tästä Pälkäneen kautta tätä vanhaa tietä Hämeenlinnaa ja jatketaan sitä rataa. Illalla sitten mennään laivalle, mutta tässä on vielä aikaa kovasti ja käydään vielä sukulaisilla kahvilla tuossa Hämeenlinnassa mennessä ja kaupassa ilmeisesti. Jees. Mutta matka jatkuu seuraavassa videolla sitten lautalla yli Viroon. Tilaa kanava tai seuraa, jos et ole vielä tilannut muuten. On tää hieno homma. Siinä oli erikoinen asunto vaan.